Hei! Täällä on Rousku. Kuvataan Survival Gamesia. Ja ei todellakaan mene tonne punaiselle vois mennä vaikka. Ja. Otetaan vaikka toisesti. Tai yritetään. Ei, me missattiin hyvä ase. Jätetään koiran ruuat koiralle ja näin. Ja eikä mitään asetta. Ja tuolla on ase, niin me mennään tänne. Lujaa mennä. Speed 2. Sitten lähti speedi pois ja... Oliko mun takana tuolla? Äsken pelaaja. Näin hienot invijärjestelyt tähän väliin. Brawleri on kitti. Ja nyt mennään hakemaan chestejä. Ettei kuolla, saadaan kama. Tuolla kyllä menee joku, ihan 100 varmasti. Ja tuolla tuntuu, että vilahtelee. Näin, Enchantpotle. Nyt tähän on leveli jo. Täältä. No joo. Sitten tämmöseen taloon. Chainiset pökät ja kengät jonkunlaiset olisi kivat. Sattuu kun varpaisin kun menee. Nyt jos mua ei kikattais, mä vihaan tätä Mineplexin anti-cheatia. Nykyään tästä kikataan, jos me rämpyttää tosta kovaa. Menemään. No aika hyvin luutattu, mutta ihan niin kuin mä olisin nähnyt nimet täällä. Ai niin joo. Taas meinataan kiikata, kun... Näin. Sitten tänne talo. Joku on muuten levinnyt tänne. Nyt rupee jo tuntumaan hurjalta, kun täällä on teurastaja. Siellähän ne. Mitä? Taas näitä tiimaajia. Voi juna. Siellä takanakin on heijä. Mä en ole ainoa. Mä keksin näille trappi. Toivottavasti tää ei oo humpikuvia. Yes. Läpi vaan. Näin. Speedikkäästi. Ok. Haha. Voi. Rekt. Näin rektataan solossa tiimi. Fishing rod noob. Thank you. Tiesitkö, että fishing rodilla pärjää erittäin hyvin? Mutta ainakin teiltä sai hyvää kamaa. Siitä mä iloitsen. Te tiesitte, että tästä ei tule hyvä. Tulee bännit samalla ja kuole. Hyvin kätevä. Hyvin kätevä. Nei. Joku on tuolla sisällä.
Pitää mennä vähän sneakisti. Fuijuna. Mulla on erittäin lovit. Ja toi osaa pelata. Tai sitten ei. Katsokaa tarkkaan. Arskats PvP. Kokeillaanpa tätä. Hitot. Katsotaan tää. Vai onko toi ees häkkäri? En tiedä. Tuosta videolta kyllä näkee sen. Mutta jos pelattaisi jotain tähän korva ihan putkeen. Jos vaikka Mitropatle. Mitropatle on aina kiva. Täällä ei vaan pelaa kuka. No olisiko evoluutio? Maailman suosituimmas servus ja ei pelaa kukaan. Hyvin meni. Toi on ylihieno toi heponen. Toi meidän nopea kitti. Sairaan nopea kitti. Ja sairaan nopea TNTkin. Tää meidän biitta on kyllä aika mahtava. Eli tän videon nimeksi tulee SG Evolution. SG Evolution. SG Evolution. Mä haluan Enderpearlin päähäni. Voitais tehdä vähän tuhotöitä täällä. Väärä. Voi. Noin. Voi räkä. Se tapetaan. Noni, evolva. Jos mä saan tästä evolvin, niin mä oon iloinen. Yes. Tää veteen saa osua. Näin. Ei todellakaan näin. Näin. Ei todellakaan näin. Mutta me ollaan toisia. Niillä menee hyvin. Eipä meillä ekoja. Nyt tulee speedi. Tää spideri on ihan ok. Miten ärsyttävää, kun sä pääset tonne. Ja se, että kana ei huku syvässä vedessä. Ja taas kerran päästään evolva. Missä se menee? Rekt. Tänne portaiden taakse. Portaiden takana on hyvä olla. Ollaan toisia aina vaan. Ei vaan. Tää! Nyt me kuoltiin. Räkä! No onneksi se toinenkin mun taistelija kuoli, mikä oli tää Creeperi.
Voi hyvänen aika. Ja sä rupeat jumppaamaan siinä. Eiks Creeperin ruutikin, nonni, pitäis sulaa tai mennä huonoksi tässä vedessä? Epälooginen peli. Ja mitenkä se edes räjähtää. No niin, päästään toi 3. parhaaseen. Ei varmaan tulla voittamaan tätä. Mulla on semmonen fiilis. Tää on kyllä kiva peli. Noniin, siellä alkaa jollakin. Oi hyvänen aika, kun toi tekee paljon lämmöä. Tää on hyvä paikka. Tai sitten ei. Oli hyvänen aika. Ja tää on sitä maailman huonoimmasta paikasta alkaa. Tai vihatunnasta. Nonni. Se olisi siinä. Voi joku on jo toi kanna. Kannasta pääsee hyvin voittamaan. Creeperi. No voi. Noniin, slime vielä slime. Sneaky piiki. Jes, mä pääsen toisenneksi. Jes. Noniin, se oli siinä. Oli hyvä peli. Käyn kattos paljon ollaan kuvattu, koska... Joo, nyt lopetellaan tähän. Kiitos kun katsoitte. Me pelataan ensi kerralla ja se olisi... Heippa, ja me löydettiin tollaista kivaa. Että ensi videossa. Moi moi moi!